Jatkuu. Toiseen päähän mennään Seth Peters. Ja Peters juoksee itse touchdownin ja tasoittaa pelin lukemiin 6-6. Pääsee taklauksia tekemään ja silloin ollaan menty aina jo. Nyt Petersille tulee kiire, mutta sieltä koettaa löytyä tilaa myöskin toisesta laidasta ja sen jälkeen heittää ja löytää Vilpposen ja Petteri Vilpponen lisää Steelersin johdon lukemiin 13-6. Kun Steelersin juoksupeli alkoi uppoamaan tuohon puolustukseen. Kyllä. Nyt mennään sitten, Peters heittää pitkää heittoa ja siellä on aivan vapaana Charles Ward. Katso ne viivat. Vie se loppuun asti. Näin. Nyt vie Ward sinne tartanille asti ja siitä seuraavat pisteet Kuopio Steelersille. 8 jardia matkaa uusiin. Ja nyt tulee blitsiä keskeltä, mutta hienosti poimii Steelersen ja se muuttuu vapaaksi tilaksi takakentällä. Charles Ward ja toinen touchdown. Pystynyt hyvin puolustamaan Mickey J:tä vastaan, ollut yksi syy siihen, että Saints ei ole päässyt uusiin yrityksiin etenemään. Nyt Peters odottaa ja sen jälkeen heittää ja hakee maalialueelta tämmöisen toivotaan pallon ja kuka sen pallon sieltä poimii, sen poimii Charles Ward! Näkökenttä. 2 ja 10 Peters ja seuraava heitto nyt siellä on Charles Ward ottamassa palloa ja Ward ottaa pallon kiinni. Menee leveäksi. Ja seuraava juoksuhämäys nopeasti ja Petersiltä seuraava heitto maalialueelle, nyt se sitten onnistuu. Charles Ward tekee toisen touchdowninsa. Peters voi vielä omia ratkaisuja tehdä. Pallo ennetaan Uotilalle ja Uotila tulee keskeltä ja Uotila tekee touchdownin ja näin ollen Steelers siirtyy 26 johtoon. Näissä tilanteissa sen takia laittaa vähän varmuudella leveämpää palloa. Tällä kertaa sitten juoksupeli ja Uotila tulee keskeltä ja Uotila tekee toisen touchdowninsa tässä ottelussa. Petersin viereen, Lindsten siis toisena keskushyökkäjänä ottamassa peliä vaan tarjoamaan blokkiaikaa sinne heittää pitkän heiton Seth Peters ja tämän ottaa Charles Ward kiinni. 4. yritys ja tällä pelillä olisi Steelersin päästävä maaliin. Yli 20 jardia sinne matkaa on ja nyt Peters sitten tulee ei tule säkitetyksi, nimittäin vielä sieltä taistelee pois ja sitten Jekenkin tulee jo toista kertaa uudelleen ja sieltä tulee vielä yritys ja sen jälkeen heitto maalialueen takalaitaan, jossa pallon ottaa Charles Ward kiinni. Royalsilla on siis vain 1 aikalisä enää käytettävänään. Sitten pelataan juoksupeli keskelle ja Justin Bell pujottelee sieltä ja välttelee vielä taklaa ja vielä niin ja sieltä uudelleen ja kurottaa pallon maaliin. Kyllä. Justin Bell! Ja seuraavaa highlight-kamaa. Pallo nyt Steelersin hallussa 27 jardin päässä maalialueesta ja ensimmäinen yritys. Nyt mennään ensimmäistä kertaa Charles Wardin suuntaan ja nyt nähdään mitä tapahtuu kun Charles Ward saa pallon. Se on laaki ja vainaa 6 pistettä Kuopio Steelersille. Puolustuksen nukahdukset hyväksi. 3. yritys. Jälleen nyt on Jauhiainen sieltä voittaa tuolta omalta laidalta ja Jauhiainen sukeltaa, ottaa pallon kiinni ja se on touchdown Kuopio Steelers. Ja siellä on muuten Marcus Persson 22 ilman harttareita sivurajalla, eli siellä ovat kulmapuolustajana tällä hetkellä Davis sekä Viljo Lempinen. Nyt mennään sinne Charles Wardin suuntaan ja jälleen kerran on se ihme mies. Ensimmäinen yritys nyt tulee Äyräväinen sieltä laidasta, Peters lähtee sieltä rullaamaan itse. Ja edelleenkin, ja sieltä lähtee heitto ja takalaidalta pallon alle syöksyy Jauhiainen. Ja Jauhiainen tekee touchdownin. Ei ole taidettu vielä toistaiseksi antaa. Nyt hämäys ja sitten antaa pitkää heittoa siellä Jauhiainen ja hän tekee ottelun ensimmäisen touchdownin ja näin tässä käy, että Steelers menee johtoon. Että hän ei niin kuin sillä tavalla ahnehdi esimerkiksi Konetteen verrattuna, niin hän jaksaa todella pitkään ottaa. Sitten syntyy ottelu toinen touchdown ja asialla on sama mies eli Johannes Jauhiainen numero 19. Ja mikä siinä Uotila kiittää tilaisuudesta. Peters laittaa kohti Jauhiaista. Jauhiainen touchdown numero 3. Bell jatkaa keskushyökkääjänä. Peters pallo Bellille ja Bell runtaa itsensä sisään ja siitä touchdown Steelers. Karbiin tiettävästi loukkaantumisen takia ja Kurvinen henkilökohtaista syistä, kun nyt menee jälleen Bell ja taitaa mennä nyt tappiin asti. Justin Bell toinen touchdown tähän ottelun toiselle puoliajalle ja kyllä tämä taitaa sinetöidä Kuopio Steelersin kauden 3. voiton. Laudassa Väisänen, mutta keskeltä juostaan ja Bell lähtee juoksemaan ja Bell rikkoo taklaus, rikkoo toisen, rikkoo 3 ja tulee maalialueelle asti ja siinä myöskin tekee touchdownin näin nopeasti. Ei pysty pysäyttämään ja hyvin tulee sitten Koivumäkeä taklaa
ulos sivurasta, mutta nyt mennään keskeltä kovaa ja sieltä on aika helppo työ sitten tuosta hyvien blokkien jälkeen. Nähtäneemme heittopeliä, niin nyt sieltä Peters katselee ja Peters vähän pettää jalka-alta, mutta pitkä heitto lähtee ja onko siellä vapaana oma pelaaja? Kyllä on ja siellä pitkä heittopeli tuottaa tuloksen. Siellä on Johannes Jauhiainen. 3. yritys, 6 jardia matkaa. Nyt sitten tulee heittopeli ja kyllä siellä nyt on sitten aivan vapaana tuon heittohämäyksen jälkeen. Laitohyökkäistä Johannes Jauhiainen, se on hänelle tähän otteluun toinen touchdown, niin välittömästi pallon liikenteeseen. Mutta tähän Crocodiles ei mene hyvin kurinalaisesti pelaa, mutta sieltä tullaan sitten linja keskeltä läpi ja onko se jälleen Bell? Kyllä vain on Bell, mutta pääseekö maalialalle asti? Kyllä pääsee, sieltä linjan keskeltä tulee Bell kovaa ja onnistuu. Ja heittopeli ja Peters katselee. Ei löydä ensimmäisellä heitolla paikkaa. Nyt on vapaana laita hyökkääjä. Se on Tino Dongo ja Dongo vie pallon maalialueelle ja näin siinä isoon paikkaan iso onnistuminen Tino Dongolta. Steelers voi saada ainoastaan, jos Royals ottaa tässä siihen oikeuttavia rangaistuksia. Nyt jää vuorta aivan vapaaksi, mutta sinne menee puolustaja sen jälkeen, mutta sen sijaan Tino Dongo jää aivan vapaaksi. 6 jardia. Ja näin siellä siis Uotila keskushyökkäjä, nyt Uotila saakin pallon ja lähtee juoksemaan ja hienosti tulee Uotila keskeltä ja nyt mennään pitkälle. Aku Uotila laitaa pitkin eikä pysähdy siinäkään, pysyykö kentän puolella. Maaliin asti mennään ainakin, nousevatko kädet? Kyllä nousee Aku Uotila ja todella komea touchdown. Saksasta ja vasta eilen saapui Vaasaan. Nyt sitten juoksuamaksen jälkeen heitto sinne laitaan ja tämä pallon ottaa jälleen kerran kiinni Tino Dongo ja Dongo tekee touchdownin. Seth Petersillä 4 laitohäkkäjää ja keskushyökkäjänä Peters juoksee itse ja Peters juoksee pallon kanssa maaliin. Näin ollen Steelers johto. Sanooko 3. kerta toden sekä yrityksen että tämän tekoiden Lindsten saa pallon ja Lindsten vääntää keskeltä. Ja tällä kertaa pallo menee maaliin, se on touchdown, Kuopio Steelers. Heitolle huomattavasti enemmän tilaa, jos sillä ei muuten eteenpäin päästä. Toki tässä myöskin yrityksiä edelleen jäljellä on. Peters heittää keskelle kenttä ja siellä on Lindsten vapaana ja Ville Lindsten tekee nyt sitten heittopelistä touchdownin. Mutta millä tavalla se lähtee niitä hakemaan, nähdään nyt. Juoksuhämäys, Peters pyörähtää sieltä ympäri, nyt on laitat auki ja Seth Peters tekee touchdownin ja näin. Steelers kaventaa 6 pisteellä Seth Petersin touchdownilla. Niin se matka silloin syntyy nopeasti. Näin ollen Steelers saa 4 yritystä käyttöön, se on 8 jardin päässä, jos 2 jardia menee ja jälleen Lindsten ja Lindsten! 3. Jossakin laissa sanottaisiin, että kypärätemppu. Pelillä on nopeat jalat ja hän pystyy kiertämään tuota kulmaa ympäri. Sai siitä uudet yritykset. Ja näin sitten Petersiltä tuplamuuvien kautta ja sinne jää vapaaksi Tino Dongo! Ensimmäinen ja 10 Steelers hyökkäykselle. Seth Petersillä on 4 laitahyökkäjää käytössä ja juoksuhämäyksen jälkeen sieltä sitten voisi löytää enemmän. Ja nyt mennään sinne laitan, Dongo ottaa pallon kiinni ja jälleen kerran Tino Dongo! Taistelijat selvittäneet, niin nyt jos Steelers tästä vielä pääsisi uusiin, niin kuin nyt Charles Wardin toimesta menee, eikä pelkästään uusi, vaan menee maaliin asti. Charles Ward juoksupelistä. Steelers hyökkäys empty muodostama, eli 5 laitahyökkääjää Seth Petersiltä ja nopea heitto sinne saumaan! Justin Bell! Ja 20 lähtee seuraava Steelers hyökkäysvuoro käyntiin. Nyt saa Lindstenille hämätään, se tekee pallon nopeasti Dongolle laita ja nyt nähdään sitten mikä on Dongon vauhtia, mennään saman tien päätyyn asti. Ei tätä salamaa kukaan kiinni saa! Joukkueet ovatkin jo ruvennut ennen kaikkea Steelers 3. neljänneksellä vähän pelikelloakin seuraamaan. Nyt juoksee keskeltä ja sieltä juoksee Ville Lindsten ja Lindsten saa kauden 4. ja uransa 4. touchdownin ja sen jälkeen El Toro tuuletukset päälle. Paljon tuo pelaaja Steelers siihen aloituslinjan läheisyyteen, mutta nyt heitto laita ja tämä menee suoraan Jani Lindqvistin käsiin. Ja lähes Tino Dongon nopeudella Lindqvist suoraan päätyyn asti. Kärsimässä pelikieltoa eikä kentällä ole. Peters heittää seuraa nyt keskisauma Väisäselle ja Väisänen leikkaa sieltä ja taistelee itsensä uusiin aina maalialueelle asti. Dongon kanssa tietysti joutuu vähän kaikki olemaan varpalla, mutta myöskin Keränen ja nyt sitten Borgman ottaa pallon. No tämän jälkeen Justin Bell! Ja Bell vie pallon maaliin ja nyt se syntyy se kotijoukkueen toinen touchdown. Laitoikkää molemmilla puolilla ja Lindsten saa pallon ja siinä käsi selkä ja Ville Lindsten jälleen kerran touchdown! Crocodiles on puolustuksinen onnistunut aika hyvin tämän driven osalta. Miten käy sitten nyt?
Pidempi heitto ja Dongo vapaana keskellä kenttää ja nyt se budjetti sitten kurotaan kiinni ja suoraan maaliin asti. Noin 10 jaardia. Kolmas yritys. Bell saa jälleen pallon ja leikkaa keskustaan ja pääsee taklausyrityksestä eroon ja tekee touchdownin. 36-22 jälleen maalintekijänä Justin Bell. 7 maaliin. Peters. Ja pallo Bellille ja Bell tekee sieltä seuraavan. Hän kyllä breikkaa heti ison peli. Tässä Saintsin aloittavaa puolustusta. Mikko Ylikoski palaa siis kokoonpano, mutta Janne Kreus on tänäänkin pois. Pitkä heitto Seth Petersiltä ja Josh Ward ottaa pallon kiinni. 3 hyökkäyspeliä ja Steelers johtaa ottelua 6-0. Steelersillä käytössään 4 yritystä. Peters jälleen tulee vähän ehkä korkeana tuomatta sen jälkeen slant-kuvio ja Johannes Jauhiainen. Ja uusiin 10. Peters ojentaa pallon Donovan Haydenille, joka murtaa ensimmäisen ja murtaa toisen ja vie pallon maaliin. Steelersin erikoisjoukkoilta ja Justin Bell saa pallon juoksupeliä, lähtee sieltä laidalta kiertämään ja näyttää nopeutta ja vie pallon suoraan maaliin. mutta Seuraava ensimmäinen yritys tällä kertaa pallon ottaa kiinni Charles Ward ja myös hän pyrähtää pallosta irti. Nyt tulee vastaan Ylikoski, mutta Charles Ward pujottautuu irti ja sen jälkeen vie pallon maalialueelle. Puuttui tuossa Saintsin pelistä, kun tässä se on. Ajoi laitahyökkäjä juoksee kuvionsa juuri siihen kohtaan, mihin Peters haluaa, kuten nytkin! Ja Justin Bell tekee seuraavan touchdownin. Yritys käyteen ja sen jälkeen Justin Bellille pallo. Ja Bell leikkaa keskeltä ja kiertää, hakee vielä sieltä laidan kautta lisäjaardeja. Ja vie pallon aina maaliin! Ei! Kyllä! Sieltä nousevat kädet pystyy touchdownin merkiksi. Se oli 2 peliä ja 97 jardia maaliin. 10 jardia matkaa uusiin, 11 maaliin. Jälleen juoksuhämäys ja Peters tanssahtelee, kiertää ja sen jälkeen heittää maalialueelle, jossa pallo otetaan kiinni. Charles Ward ja hänen tämän ottelun 3. touchdown. Paljon lisää nimiä pallon käsittelytilastoihin Steelersin puolelle ja tällä kertaa sitten Aku Uotila vie pallon maaliin ja 6 pistettä sieltä lisää kotijoukkueelle. Sen jälkeen laittaa Peters peli jälleen käyntiin. Ja Lindstedt vie pallon maaliin ja näin ollen lisää pisteitä Steelersille. Todella nopealla temmolla jälleen on pallo spotattuna ja hyökkäys lähtee etenemään ja heittopelillä mennään ja sieltä lähtee heitto maalialle kulmaan ja vapaana on pelaaja. Tuleeko se otteluun ensimmäinen touchdown? Kyllä tulee! Nopea hyökkäys, pitkä heitto ja onko se Tino Dongo jälleen, kuka se maalin kulmalla on? No Man's Land, että ei ole oikein kummankaan vastuulla ja sinne sitten oli helppo heittää ja ottaa kiinni. Varsinkin kun noin paljon aikaa heitossa oli, kuten nyt tälläkin kertaa nyt on sitten keskellä aivan vapaana. Kuka siellä on vapaan? Se on Johannes Jauhiainen. Saattaa ehkä sieltä sitten itse livahtaa myöhemmin, jos heittopaikkaa ei löydy, mutta heitto muistamaan mennään. Mutta sieltä tulee Lindstedt keskeltä ja painaa sitä sen puuttuvan jaarin. Ja aika helpon näköisesti myöskin pääsee sieltä runnomaille. Ensimmäisellä tai toisella on uusia saatu ja sitten jos 3. yritykselle on menty, niin ollaan oltu jossain 15 jaarin päässä. Ja nyt näyttää avautuvan juoksulinja. Sieltä tulee myöskin ja Bell karkaa maalialueelle asti ja sieltä puhkaistaa tuo puolustuksen linja ja sen jälkeen tukimiesosasto on eri paikassa. Mäntyhän on enemmän takamies eikä kulmapuolustaja ja katsotaan sitten mikä on ratkaisu, mutta juosten mennään. Se on nyt itse asiassa sitten Donovan Hayden, kuka juoksee. Hayden tulee sitten tekemään tänään touchdownin ja ensimmäinen pallokato Haydenille ja pallo maalissa. Dongo Jauhiainen sieltä myös löytyy sekä Väisänen. Heittopeli, Peters heittää pallon, hakee maali, löytää sieltä oman laitahyökkäjän Tino Dongo. Loistava sijoittuminen sekä Slaterilta että Personilta. Sen jälkeen Petersiltä seuraava heitto keskelle kenttää Johannes Jauhiainen ja nyt mennään Määtyyn asti. Johannes Jauhiainen kaventaa tilanteeksi 22-13 ja onhan komea peli.